Let's watch TV. Anti-privacy screen. Voi ei. Vaikuttaa siltä, että olet laittomasti Oh kopioinut MTV3. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat television. Sinulla on 5 mahdollisuutta. What the fuck? Et sammuttanut televisiota. Nyt menetit mahdollisuuden. Sinulla on 4 mahdollisuutta. Sammuta televisio tai menetät toisen mahdollisuuden. Fuck. Vakavasti. Etkö kuunnellut meitä taas? Älä viitsi. Selvä. 3 mahdollisuutta. Jos ohitat meidät vielä 3 kertaa, jotain pahaa tapahtuu. Sammuta televisiosi. Kiitos. Vitsailetko? Etkö kuunnellut meitä Are you taas? kidding me, MTV3? Teet meidät vihaisiksi. Etkä Speak pitäisi English. meistä, kun me suuttuu. Stop being 2 mad. mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. Okei, sinä alkaat olla meidän viimeisiin hermoihin. Vannan, tämä on viimeinen mahdollisuutesi. Jos et No, sammuta no, no, televisiotasi no, no, seuraavien no, 5 no. sekun aikana, et pidä seuraavana tapahtumista. Siinä se. Sinä pyysit tätä. No, I didn't ask for it. I'm Child Konuri. No.